Elsa, etkö pukisi tätä päälle? Miksi? No, tää on niin kaunis mekko. Sopii juhliin. Mehän ollaan menossa juhlimaan kiinalaista uutta vuotta. Entä sitten? Eiks juhliin vois pukeutua teeman mukaisesti? Mun on pakko soittaa iskälle. Nyt soita! Anteeksi. Älä soita. Anna anteeksi. Mä järjestän tän. Anteeksi. Ei me tarvita sitä. Näin. Avain. Kodin noipavain. Mäkärääliö! Minä käskin sinua etsimään koodiavaimen, en kodin avainta. Kaarne, hae avain. You shouldn't do anything against your heart. I know. But I know if I don't sign it, somebody else will do it. So, what do you do? I promise I'll never do anything that would hurt you. Mä haluan lähteä kotiin. Kotiin. Nyt. Miksi? Eihän me oltu vielä edes kauaa. Entä sitten? Voin mä lähteä yksinkin kävelemään. Odota! Mennään sitten. Miksi sä et halua löytää sun biologisia vanhempia? Mä ainakin haluaisin. Se voisi olla tärkeä juttu sulle, löytää omat juuret. Ehkä se onkin tärkeä juttu vaan sulle. No on se mullekin tärkeä juttu, mutta mä puhuin nyt susta. Miksi sä et haluaisi lähteä uudelle juurimatkalle? Johan mä sanoin. Siitä tulisi kaikille vaan paha mieli. Mulla on hyvä näin. Onko? Siis miksi sä kuvittelet, että sä olisit joku hyvän tekeväisyysprojekti? Mikä muukaan mä olen? Lapsi, joka me haluttiin eniten koko maailmassa. Ja sehän meni hyvin. Oikein 5 tähden arvosana voi antaa tälle tuotteelle. Mitä sulla on? Et sä oo ennen tällä tavalla hermostunut. Tai ehkä mä onnistun vaan peittämään se hyvin.